Joo, eli nyt tulee tutoriaali, tai tutoriaali, mutta miten huoltaa tämmönen Toyota Corolla 06 1.6 koneella ja konekoodia mä en muista äkkiseltään, mutta kumminkin 1.6 VVTi ja E12 korimalli ja eipä siinä. Lähdetään kattoo tonne konehuoneen puolelle, mitä sieltä löytyy. Ei, lyhyesti, tossa on sun akkus, tossa sulla on sun ilmanputsari, tossa on sun laturis, tossa on sun katon vittu imusarja. Ennen vaan iso imusarja tässä näin. Ja sit tossa on sun lasinpesuneste, tossa noin. Sitten täällä on sun jäähärisäiliö, ja tässä kumma se nyt ikinä onkaan. Ja mitäs muuta? Tossa on sun jarrunestesäiliö. Tossa on sun sulakerasia. Ehkä. Kun osais avata. No, me ei nyt päästä siihen. Mutta aloitetaan. Nyt tulee joku apina. Eli aloitetaan sillä, että sammutetaan auto ja avaimia ei koskaan liitetä autoon, koska se saattaa avaimet mennä yhtäkkiä tai USB-selittäjä mennä yhtäkkiä lukkoon. Ja sitten onkin aika kusinen homma. Ja sitten me voitais katsoa vaikka ilmanputsari, että miten se sitten vaihdetaan. Täällä on tämmöset klipsut, mitkä vedetään näin. Ja sitten siitä se vaan nousee. Se näyttää ihan hyvälle. Ja sitten tosta noin vaan otetaan toi ja vedetään täällä. Tai me vaihdan sitä tällä kertaa. No. Sitten siitä niin vaan takaisin noin ja noin. Ja sitten yksi hyvä mikä pitäisi tietää, niin ilmastointihuolto. Ja kyseiset venttiilit ovat tässä. Tässä näin. Vittu. Tässä on yksi. Ja sitten toinen on tässä. Nämä on erittäin tärkeitä tietää. Mutta yleensä nämä huoletaan korjaamoilla, että näitä ei himassa pitäisi kenelläkään olla semmoista ilmastointikonetta, että sen sais tehtyä. Ja juu, tässä on sitten öljytikku. Se näyttää olevan ihan hyvin. Taikka tuo ei kyllä oikeaoppinen tapa katsoa sitä öljyä. Ja. Vois sitten erikseen tehdä videon siitä, kun vaihdetaan jäähärit tähän. Tähän pitäisi vaihtaa jäähärit. Ei oo vaan saanut aikaiseksi. Ja. Mitäs muuta sitä kerttais? Kerrotaan nyt. Se öljyvaihto. Niin tuolla pohjassa on semmonen, no kyllä kaikkien pitäisi tietää, mutta öljypohjassa on tasan yksi pultti, mistä sitten kaikki öljyt tulee pihalle. Et siinä sä et voi erehtyä siinä, että mikä niistä on öljyproppu. Ja
Mutta niin, mihin mä jäänkään. Niin tuolla. Mä en tiedä näkyykö siellä, mutta tuolla. Tuolla noin. Tuolla näkyy ehkä jotenkin öljynsuodat. Ja se on aika tärkeää. Tästä ei nyt tule yhtään mitään. Mutta tuolla öljynsuodatin, se pitäisi vaihtaa. Mulla on siihen työnkalut. Mutta en ole saanut aikaiseksi vaihtaa, koska ei ole ollut nosturia. Ja tosiaan öljy vaihdetaan nosturilla. Yleisesti ottaen. Mä tein tähän öljynvaihdon tossa. Mutta se oli kyllä semmonen yksi taistelu, että en suosittele kenellekään. Laitetaan tämä suoja takaisin. Ja en pakota teitä katsomaan sitä. Se on sen verran nopea helppo homma. Palaamme No niin, nyt meillä on suoja takaisin. Ja sitä pitäisi jossain vaiheessa varmaan tehdä video kanssa sitten, miten tää moniurahihna vaihdetaan. Tää on näyttää olevan aika tiensä päädyssä oleva ja jarruremontista voisi kans tehdä videon ja kaikesta semmosesta. Ja sitten vielä yksi asia on sitten raitisilmansuodatin. Raitisilmansuodatinhan löytyy täältä näin. En tiedä näkyykö. Raitisilmansuodatin löytyy. Tää on hyvin hankala näyttää valoa. Mutta tuossa näkyy raitisilmansuodattimen kohta. Tästä kun avaamme sen. Se piikki tosta. Oli. Vedämme raitisilmansuodattimen. Niin kuin näkyy. Se on vähän likainen. Mut siitä ei tosiaan kauankaan kun se on vaihtunut. Ja missä? Tohon. Ja. Sitten vain laitamme sen. Tämä on hyvin hankalaa katsoa tosta kamerasta, että miten tää menee tänne yhdellä kädellä, niin se on hieman ehkä hankalaa. Se meni sinne paikoille. Nyt on enää laittaa tämä takaisin. Palaamme ihan pian takaisin. Ja näin saimme tämän takaisin paikoilleen. Ja. Nytten sitten tässä muutama vielä kertaisin huoltoon liittyen. Ja tosiaan kommentoikaa, jos haluatte lisää tämmöistä. Todennäköisesti videota on tulossa putken korjaamisesta. Se vuotaa ihan kivasti. Sitten jarruista, ne on aika loppu. Jos voisin antaa vähän ääninäytettä, se on poikki se putki siellä. Varmaan videosta kuuluu, niin se vuotaa ihan kivasti. Ja. Eikö tässä muuta? Katso, kekko. Mutta siis. Joo. Ei kai tässä sitten ollut oikein muuta. Että
toivottavasti tuli nyt kaikki kerrottua, että toivottavasti. Mutta eipä siinä. Palaamme mahdollisesti ensi videossa. Se on moro.